Oli morjens vaan taas. Se olisi lauantai ja tästä nyt tuli aika lyhyt setti sitten, mitä tässä nyt saa aikaiseksi. Viikko mennyt tosi nopeaa ja töissä ja vapaalla, niin kuin yleensä. Ja niin. Paljon on itsellä ajatuksia, että mitä heittää tänne, mutta mutta en mä tiedä sitten, kun ei ole kameraa sillä lailla messissä, enkä mä puhelimella nyt sitten ruveta kuvaa siinä, että mutta en mä tiedä, että tämä on tätä alkukankeutta vieläkin jotenkin, että kun rupeat tähän pälättämään, niin sitten ajatukset häviää päästä, että oot niin kuin yhtä tyhjää kangasta kaikki vaan, mutta mutta anyway, piti käydä tuolla testaamassa vähän miten roppa toimii ja näin poispäin, tuli ostettua. Puolaiset joku, niin mitkä nämä on ketlillä, tai no, ei kieli taivu. Eikä nämä sitä venäläistä Neuvostoliiton perua tuota. Tuolla 12 kiloa nyt jokseenkin saa tuota pahaa aikaiseksi, tuo 6 kiloa aika köykäinen, mutta kyllä silläkin nyt tuota vähän tuntumaan hartioihin ja näin poispäin saa, että ihan kokeilun vuoksi ajattelin hommata nuo, että se tuota niin, niin nyt kulkoo aina mukana tuossa. Helpompi kuin sitten noiden käsipainojen kanssa aika seilumaan jossakin pihalla. Että aina kun, nyt kun tällainen keli kumminkin sattui, että vähän oli tuulinen tuolla, ettei sinne paljon, en tiedä yhtään minkä näköistä settiä nyt sitten tullut, että siinä ei paljon puheensolinaan viittinyt laittaa sitten. Mutta jonkinnäköistä kuntopiiriä heitin. Vaikka itsellä on ollut ryhyrin kanssa ongelmia, että varsinkin nyt sitten näki, että kun katso videolta tyyliin, että siinä liikerata ja sitä sydämiä, niin näki, että ihan siinä missä joku tekee jotain tekniikkaharjoitusta, niin näki, että kyllä on niin kankean näköistä meininkiä, että niin petraamista on ihan että ja sitten en tiedä, onko jotakin epäbalanssia ropassa sillä niin kuin lihasryhmien suhteen, miksei tässä on olen tässä reippaan vuoden aikana kuihtunut aika jumalattomasti ja tuo syksyinen Flimmeri-episodi, niin se nyt antoi potkua tälle sydämelle, että tässä on niin kuin vähän vaan niin kuin työkunto on niin kuin vaan ollut sitä, että ylläpitänyt sitä kerran kuin rahaa, ilman rahaa, että pärjää tässä yhteiskunnassa, kun ei sitä turha kuvitella jotain lottovoittoa. Että ja niin itse ainakaan sitten ei ole sitä tyyppiä, että heittäytyisi niin kuin ihan niin kuin laakereille vaan, että vitut, että saa yhteiskunta elättää, mutta että en mä tiedä, se ei vaan meikäläisen oikein motto. Mutta niin, jokseenkin mitä nyt aika kevyttä settiä siellä heitti painoilla, että ei nyt pahalta ainakaan tuntunut, että mutta niin, miksei tässä katsoa nyt jos kun saa aikaiseksi, että käy salilla vähän heittää. Jalkoja pitäisi reenata kovasti, että on aina ollut melko heikolla kantilla, voiko sanoa näin, jokseenkin. Että sitä osa-aluetta ja nyt varsinkin kun massaa lähtenyt tai on siitä nyt pihastakin ehkä tämän syksyn jälkeen, niin ehkä painopiste olisi enemmän olla sitten jalkalihaspuolella ja muuta, että jos ja kun saan aikaiseksi sitten, että pääsee sinne salille, että se on vähän näillä kotihommilla sillä, että pitäisi olla rekit ja kaikki ja mielenkiinnolla oltaisiin, jos jalkaprässiä pääsisi vääntää, että siinä jokseenkin on selälle tukea ja muuta, että ei kumminkaan vetäisi ihan raskalla painolla, että lähtee kevyesti niin sanotusti progressiivisesti, että se on ollut mun turmio varmaan moneskin seikas, että mä oon lähtenyt satalasissa ja miksei sitä jonkin matkaa mennä asias kuin asias, mutta loppu ei ole pääty hyvin, se nyt tietää varsinkin sitten näissä punttijutuissa, että jos siinä vähän maksimia mennään, niin ei siitä nyt hyvää herviä.
Miksi jos siinä on jotain troppia veressä, niin kai sitten mennään aika pitkälle, mutta tässä ei ole nyt siitä mitään kyse. Että tyhmähän sitä tietysti on ollut, että sitä on pitänyt itseään niin lujilla, tietysti vähän tietämättä ja näin poispäin, että niin kuin lähellä näitä treenien suhteen ja miksei tuo työnkin suhteen, että niin roppa jossakin vaiheessa sitten ressin altistamana antaa periksi. Vaikka ei henkinen puoli anna, niin fyysinen puoli sitten, niin kuin se on käynyt toteamäkin mun tapauksessa, että fyysinen puoli antaa jotenkin sitten periksi, että siinä sitten saa parannella itseään. Ja olen tässä niin kuin ikäväksi aina todennut niin kuin tämän syksystäkin kohta vuosi. No, tästä kuukausi enää, niin, niin tuo vuosi siitä Flimmer-jutusta, että niin kuin vuosi mennyt tästä vai vaan niin kuin, miten voi sanoa, no parannellessa. Ehkä mä tiedän kerran, se on ensimmäinenkin tuolla niin juttu itselle tuo ja niin lääkärit nyt toteaa sitten aina mitä toteaa, että toiselle se on arkipäivää, että voi tulla tollainen, mutta kyllä niin kuin, on yksi selvä todiste siitä, että niin kuin, mitä kaikkea muuta paskaa tollainen voi aiheuttaa sitten, kun lätkä söö päälle. Ja niin, pitää nyt sitten joskus tekee video koko asiasta, että hieman yksityiskohtaisemmin että jos on edes samanikäisiä kohtalotovereita, että joilla on ollut pumpun kanssa jotakin episodia ja muuta, että sinänsä kaikki pitäisi olla lekureiden mukaan ok ja näin poispäin, että enkä mä sitä, että kaikki toimii, mutta se on se nämä suuret kysymykset, että minkä takia pitää sitten tällä reenillä sitten ressata kroppaa, mutta niin se on, en mä tiedä onko se henkeä vereen tätä, mutta jotenkin se kulkoo siinä, on kulkenut arjessa mukaan ja näin poispäin, että siitä on vaikea luopua, että jos joku sanoisi, että pystyy senättämään sellaisella asialla itsensä, josta nauttii ja pystyisi ylläpitämään, että onko joku personal traileri. Mutta tällaiset jutut niin, tuntuu niin kaukaiselta. Sitten kun täällä jossakin tuppukylässä olet, niin sehän tarkoittaa sitä, että sä joudut muuttamaan tuonne hieman lähemmäs NS-kaupunkia. Niin poispäin, että mutta joo. Yleensä aamuisinhan näitä asiasta kymmenenteen, niin paljonko sitä on? Katsotaan nyt. Fase 5.4. Päivän paino. Mitä se oli joskus? On se 115 mä olin joskus, en muista milloin Mikä se nyt on, siitä nyt vähän aikaa puolitoista vuotta. Elikkä 115, paljon siitä nyt tuloa sitten? 30 kiloa. Että on vähän kaveri ollut erinäköinen sitten. En nyt muista aikajanaa, että milloin se oli, mutta en ikinä niin raskas ole tai painava ollut, että sinänsä ja oli voimaakin varmaan vähän enemmän, että voi kuvitella 30 kiloa laittaa siihen punttiin, että miltä se sitten näyttää, että tai painaa, että sitten kun se heitetään tuohon kropan ympärille, niin kyllä se pikkasen ulkomuoto muuttaa, niin kuin, kun puhutaan noistakin jo määristä. Mutta katsotaan, jos tässä nyt lähtisi niin nousujohteisesti ja viisaasti viemään tätä
kuntoilu kautta liikuntapuolta eteenpäin ja ihan siitä syystä ajattelin lähteä tätä tyhmältä tuntuvaa videohöpötystä viemään tässä samalla, että kun jäähän ne sitten tuonne YouTubeen itselle, että pystyy jos ja kun, että missä sitä vuoden päästä on, että jos ja kun, toivottavasti eilen terveen kirjoissa ja näin poispäin. Mutta mitäs tässä? Valotus on vähän jälleen kerran perisestä, vaikka päiväsaikaan kuvaa. Mä en tiedä, millainen niin näkyy tämän. No ei, tämä nyt aivan pimiä on, mutta pitää muuttaa jotenkin pihalle telttaan asumaan, niin on valotus kohdillaan ainakin johonkin asti. Että Mutta joo. Seuraavaksi jotakin ruoantynkää ja katsoo siitä jatkoa. No niin, tässä vielä jotain settiä. Ongelmia vaan tämän valaistuksen kanssa, niin kuin, että tuntuu, että tämä siirtyy jonnekin pimeän puolelle. Mä en tiedä mitä helvettiä. Niin kuin, että pitääkö hommata joku spottivalo vai mikä, että ei ole niin jossakin pimeän puolelta. Mut joo. Mitä tässä vielä jotakin foodia naamaan, että mä en tiedä. Vähän tummaa riisiä, kirjolohtea, puolukoita. Se pakollinen hedelmä kautta kasvisjuttu. Aina joku peräänkuuluttaa sitä, että puoli kiloa hedelmiä ja vihanneksia päivässä. Vai oliko se nyt peräti, että puoli kiloa kumpaakin? Että siinä saa ahtaa ihan toden teolla, niin jos aikoo kilon vetää marjoja ja hedelmiä ja vihanneksia. Vielä kun joku maksaisi ne, vai pitääkö tässä ryhtyä niin kuin omavaraiseksi, että ostaa tonttia sitä rataa, niin kuin, että pistää omat perunamaat ja porkkanat ja tapella niiden kanssa sitten että tomaattia ja kurkkuja ja kaikkea muuta, että oma kasvihuonekin vielä, että kaikki löytyy itseltä ainakin melkein. Mut se on niin, se on kyllä niin kaukainen juttu ja niin kuin voi sanoa, että ei tässä elämässä. Mutta joo, mä nyt katson, saanko mä editoitua siitä tämänpäiväisestä kuntopiiriepisodista mitään ihmeellistä. Tuntuu, että takki on vähän tyhjä jotenkin, ettei tässä niinku, en tiedä. Tämä ajatus ei oikein kulje, täytyy sanoa näin, että viikolla tuossa oli kaikkea niinku ajatuksen päällä, mutta sitten kun töistä tuloa, niin iskee joku sellainen. Mä teen lamaannus, mutta sillä lailla, ettei saa oikein äntiä mitään, että odottaa vaan viikonloppua ja sitten ei siltikään saa mitään äntiä. Sitten mä annan tänä töihin taas ja niin, en mä tiedä. Ruokavalioa pitää tässä, tai on muutellut vähän, että sillä että ei potku loppuisi kesken, että kaloreita kuten ainakin tankkiin saa aika raasti laittaa, että joksinkin sitä kautta sitten vähän enemmän energiaa ja kuinka se sitten vaikuttaa, että on tietysti kun nyt ei ole ollut liikuntaa niin kuin tuo kuntosalihomma tai tuollainen punttin kanssa, kun värkkää niin se äkkiä se ruokahalukin kasvaa sitä myötä, että ja muuten tänä aikana nyt kun on jäänyt vähemmälle tuo jumppailu, niin ei sitä ole jaksanut niin kuin ressata oikein tästä syömisestä. Totta kai syönyt, mutta siellä niin kuin, että yltiöpäisesti, että sinänsä kun sä väät koko ajan ruokaa naamaan, niin se niin kuin elimistökään tykkää loppuviimein, että ruoansulatus ja nämä kaikki kun ottaa huomioon, niin miten se nyt sanoo, että rajansa kaikella
ressiä on niin monenlaista, että se nyt sitten ottaa niin kuin... Kaikki vaikuttaa niin kaikkeen tänä päivänä, että sitä tuota, on opettelemista vielä sitten niin kuin pitkän matkaa tässä elämässä, että vähän kaikissa asioissa. Ja täytyy pahoitella nyt sitäkin, että mulle tuo ajatuksen, kun joskus vähän hyppii sinne tänne ja voi tulla ajatuksia, että sitten huomaa sen varsinkin näin, kun sitten editoi tätä juttua, että hypätäänkin jostakin asiasta kymmenenteen, tosin voi sitä huomauttaa, että ai niin joo, tällaista settiä, että siinä voi jäädä joku katsoja, jos joku ei ehtinyt nyt katsomaan, että tuota, mitä selvettä tässä tapahtuu. Että. Mutta ei se, tämä niin vakavaa ole, että tuota kai, että joku armahtaa, että jos... Tai kuka tässä elämässä nyt ei sekavia joskus olisi puhunut tuota. Järkeviä sekavia. Mutta ei tässä mitään. Vedetään ruokaa naamaan ja sillä lailla tuo kellokin pukkaa kohta 8, niin sitä rataa. Tässä oikein tiedä, kun tuo ajankäytön ongelma tuota aika niinku suuri. Että kun se tuntuu, että se menee niinku itse eestään tuota, että tavallaan sitä palko koko ajan paikallaan, että miettii, että mitä helvettiä, että sitten pistää justiin, että miten tämä vuosi on mennyt, niin niinpä niin. Mutta joo, en mä jauha enää mitään paskaa tässä sen enempää tuota. Tämä on taas jälleen kerran, mutta tämä on toinen video, että tämä nyt varmaan on aika sekavaa settiä kaikki, että tuota. Ja mitä tämä nyt on? Mä en nyt voi blogiksi tätä sanoa, tai mikä vei logi. Mitä sitä nyt sen kummemmin tuota kategoriaan laittamaan? Saa olla mitä on. Höpötystä. No tämän jälkeen mä pistän nyt, ehkä jos se on siedettävässä kuosissa tuota jotakin kuntopiiriklippiä. Mut ei siinä. Katsotaan nyt, saako huomenna jotakin järkevää aikaiseksi. Puhutaan terveysasioista tai mitä tässä paskaa on käynyt läpi sillä terveen puolella. Pumppuja. Vaikka enemmän sitä niin kuin yrittäisi pysyä positiivisissa merkeissä. Että sillä ei. Mutta ei mitään, katsotaan nyt. Se on morjens.